Aapesti Oy on yhteiskunnallinen yritys, jossa työn kautta rakennetaan parempaa elämää. Olemme Alavuden kaupungin omistama yritys, joka harjoittaa toimintaansa yhteiskuntavastuuta kantavasti ja tukee sekä osatyökykyisiä että työttömiä löytämään oman paikkansa työelämässä. Meillä tehdään oikeita töitä oikeilla välineillä, mutta sopivasti pilkesilmäkulmassa. Aapestin tarina alkaa 2000-luvun alusta, kun suojatyötoiminnasta alettiin rakentaa modernia sosiaalista yritystä. Vuonna 2007 syntyi Aapesu Oy, joka rekisteröitiin sosiaaliseksi yritykseksi seuraavana keväänä. Vuosien varrella toiminta laajeni Pesulasta terveyskeskuksen kioskitoimintaan aina työpankkikokeiluun saakka. Vuonna 2023 nimi muuttui Aapestiksi, mutta tavoite pysyi samana. Tänään Aapesti on monialainen yritys, jossa jokainen yksikkö tukee yhteistä päämäärää. Näistä yksiköistä ensimmäinen on yhtiön pisimpään toiminut Pesula, joka tarjoaa muun muassa valko- ja kirjopesua, kodin tekstiilien ja työvaatteiden pesua, korjausompelua, merkkausta sekä välityspalveluja kemialliseen pesuun. Toimimme tekstiilihuollon hygieniastandardien mukaisesti ja huolehdimme samalla ympäristöstä. Vuonna 2009 Pesulan rinnalle nousi Mattopesula, jossa valmennettava pääsee perehtymään mattojen pesuun ja käsittelyyn kuivaksi saakka ammattilaislaitteistolla. Aivan toisenlaista tekemistä tarjoaa toiminnan kukka, jossa perehdytään puutarha- ja vihertyöhön. Alavuden Koliston tiellä sijaitsevalle vanhalle paloasemalle rakennettiin kasvihuone ja myymälä, jossa myydään oman kasvihuonetuotannon lisäksi myös muiden yksiköiden ja paikallisten lähituottajien tuotteita. Kasvatushallissa on käytössä ajantasainen tekniikka kasvatustöiden tekemiseen niin kastelujärjestelmän, kasvivalojen kuin kasvatuspöytienkin osalta ja osaamistodistuksen hankkiminen on mahdollista opinnollistamisen sekä paikkojärjestelmän kautta. Vuodesta 2022 Aapestissa on toiminut myös pienkonehuolto, jossa opetellaan huoltamaan ja korjaamaan erilaisia koneita ruohonleikkureista autoihin. Täällä valmennettava pääsee perehtymään erilaisiin käytännön töihin, kuten huoltoon, asennukseen ja kunnostustyöhön tekniikan alan työntekoa vastaavassa työympäristössä. Kotitalouksien poistotekstiilien keräykseen ja kierrätykseen keskittyvä toimintamuoto, Euroopan sosiaalirahaston osarahoittama 3-vuotinen tekstuurihanke yhdistää ympäristövastuun ja uuden oppimisen. Täällä poistotekstiilit lajitellaan, kierrätetään ja tuunataan uusiin käyttötarkoituksiin. Hanke vastaa osaltaan jätelain tulevaan muutokseen, jonka mukaan tekstiilijäte on kierrätettävä omana jakeenaan. Aapesti on tarjonnut myös valmennuspalveluita helmikuusta 2024 alkaen. Näissä palveluissa ohjaajat kulkevat rinnalla jokaisen omalla polulla kohti työtä, opintoja tai uutta suuntaa elämässä. Vuonna 2025 aloittanut Puupesti on tuore, mutta tarmokas lisä yksiköiden joukkoon. Puutyöpajassa opetellaan valmistamaan ja pintakäsittelemään tuotteita aina roskakatoksista sisustusesineisiin. Työ on käytännönläheistä ja turvallista ja sen tuloksena syntyy laadukkaita tuotteita niin yksityisille asiakkaille kuin kaupungin omiinkin tarpeisiin. Puu taipuu moneksi ja niin taipuvat tekijätkin. Puupestin mukana Aapestin toimintaan liittyy myös etsivä nuorisotyö sekä nuorten työpajatoiminta. Etsivä Essi kohtaa nuoria, jotka tarvitsevat tukea arkeen tai tulevaisuuden suunnitteluun. Työssä tärkeintä on luottamus ja läsnäolo. Se, että jokainen nuori tulee kuulluksi ja nähdyksi. Aapestissä jokainen yksikkö tukee toistaan. Yhdessä ne muodostavat kokonaisuuden, jossa oppiminen, työ ja hyvinvointi kulkevat rinnakkain. Aapestin palveluprosessi perustuu yhteistyöhön. Valmennettavat ohjautuvat meille eri tahojen kautta ja jokaiselle laaditaan henkilökohtainen suunnitelma. Harjoittelun ja ohjauksen kautta siirrytään kohti avoimia työmarkkinoita, opintoja tai uusia mahdollisuuksia. Aapesti toimii sillan rakentajana, koska jokaisella on oikeus löytää oma paikkansa ja mahdollisuus onnistua.